loppuverryttelyt. Voittajajoukkueen ykköspalkittu tänään Toni Laakso. Sisäpelissä 3 lyötyä, 2 tuotua ja sitten ulkopeli. Mitäs olet mieltä pelistä, omasta pelistä ja joukkopelistä? No tiukka pelihän tämä oli, että pikkasen harmittaa ehkä tuo eka jakso. No, harmittaa se vähän sen, mutta tärkein voitto tämä on paha paikka pelata. Ollut jo aika monta vuotta. Vielä se on. Mites tuo oma tuota pelisuunnitus? No nyt oli kyllä tänään ihan hyviä lyöntejä. Tuntui siltä, että niinku on niinku ratkaista peliä ja ottaa porukkaa hyvin. Kotijoukkueen ykköspalkinto oli tänään Topi Hurskainen 100% peli sisällä ja voi sanoa, että 100% peli myös ulkona. 8 kärkilyöntiä ei yhtään virhettä. Miten Topi luonnehtisi tämän pelin kulun? No, tiukkaa vaan tähän se oli, vaikka tuo Ronjaks oli 6-1, että vähän lähti huonolle jengolle siinä ekassa vuorossa, kun se oli. Ja sitten vähän rävellettiin ulkopelissä, mutta tiukalta tuntui muutenkin. Entäs oma peli? No, nyt on menossa itsellä hyvä jakso pesiksessä, niin on kulkenut Tomin tässä, mikä siinä. Ja tänään jatkuu samaa. Kiitos. Voittajajoukkueen pelijohtaja Eero Pitkänen. Miten sinä näet tämän pelin? Tosi iloinen voitosta, 2 pinnaa, tärkeitä pinnoja kaikki. Ja tää nyt on tässä Tonikin sano. Ainoa on paha paikka pelata jaossa. Se on ihan väärin ymmärtänyt, ensimmäinen jakso 6-8 meni kolmustilanteet ja sen suhteen tasainen jakso ja tietysti harvittaa se, kun kaveri löi viimeisen tasottelun voittopinnan siinä. Mutta me ei saatu ekan jaksolla oikein vapaita tutoamaan ja sitten toisella jaksolla saatiin sitä päätä sieltä auki, mistä sitä pitikin saada ja sitten saatiin jo kotoutuksia ja muuta siihen sekaan. Ja kaveri jos jää 12 kolmustilanteeseen 3 juoksuun, niin silloin ulkopeli on kohtuullista, vaikkakin tuossa niin Topia ei tänään kiinni saatu, mutta sitten meillä pikkasen helpotti se toinen jakso, että Sigvard meni 3 ensimmäistä kertaa kentälle, mutta sitten 4 viimeistä niin ei mennyt ja saatiin se siitä alta niin pois, niin se vähän sitä avasi sitä, tai helpotti sitä meidän peliä ja kaverilla sitten vähän siirtyi tilanteet, että ihan hyvä. Tänään oli Todilla ja Matilla kävi hienosti pallokeppi ja siitä tuli tärkeä. Kiitos. Raimo ei varmaan ole kovin tyytyväinen, ainakaan ulkopeliin, vai miten pitäisi? Sekä että fiilis on vähän tällä kertaa, että on nyt kohdattu 3 peliä tässä ylemmässä jatkosarjassa, mulla on kohdattu 1, 2 ja 3, että itse lähdettiin 7, että tietenkin lähtökohdat toki ei kovin helpot ja ollut tässä huilauttamisia ja kokoonpanoa on joutunut vähän muuttelemaan, se jääköön toissijaiseksi asiaksi, mutta tästä pelistä itse asiassa niin täytyy sanoa, että Topi käytti sanaa tiukkaa vääntöä, niinhän se oli tiukkaa vääntöä, me ollaan ihan kynnyksellä siinä, että pystytään näiden kanssa tappelemaan näiden herrojen kanssa tasaväkisesti ja ei sinne pitkä matka ole, että sisällä pientä tarkistamista, siellä pikkasen tultiin vähän omilla ja sitten taas kun piti tuoda juoksua kakkosjätkeltä esimerkiksi, niin lähdettiin vähän myöhässä ja tämmöisiä pieniä tarkennuksia, niin silloin voidaan niin kuin jakso voittaa niin kuin tänään tuossa ensimmäinen jakso ehkä voitettu. Ja sitten taas toinen se musta puoli on, että nyt kun pelataan näitä joukkueita vastaan, miltä ulkoa ei juurikaan ilmaiseksi juoksuja tule, niin niitä ei myöskään itse pystytä tai saa antaa enää, että nyt täytyy vaan räpylän kestää. Että ollaan paljon puhuttu siitä asiasta ja puhumalla se ei auta, että se pitää lähteä rohkeasta, hyvästä, tarkasta pelaamisesta. Että jos me annetaan kaverille eteen, niin käy tälleen kuten tähän toiselle jaksolle. Että ei me saada antaa siis yhtään eteen. Että tasotusta meidän ei tarvitse antaa, että siinä tilanteessa me kuitenkin ollaan. Kyllä meidän pitää pelata niin aivan taitojen yläreunalla, että me pystytään haastamaan sitten, kun pudotuspelit alkaa. Ja siihen päin me oltiin kyllä menossa nytkin ja aivan niin kuin mä sanoin, että tämä oli suhteellisen hyvä ehjä. Mutta sitten tuli hermantumisia taas ja räpylän kautta juoksuja, että niitä meidän peli ei kyllä kestä, että se on 100% varmaa. Muuten ei tämä, niin tämä oli tiukkaa vääntöä taas tänään. Onko tulossa kenties ulkopelimuutoksia?
No kyllä meillä niin kuin aika hepposet keinot on tehdä mitä isompia muutoksia, että tuota, näillä pärjätään ja näillä mennään ja asioita harjoitellaan ja tehdään voitava myöskin tuolla henkisellä puolella. Että kyllä me niin kuin tällä korkealla tapellaan ja isompia muutoksia, niin ei meillä oikeastaan, meillä on rajalliset mahdollisuudet ja tähän pitää luottaa mikä meillä on ja tämä on toiminut ennenkin, niin miksi se nyt toimii. Asia pitää vaan nostaa kissa pöydälle ja puhua sen. Kiitos. Ja oliko muita kysymyksiä? Minä kysyn sijoitusvalvojalta vaan sen verran, että kovin myöhään taas tulla se vihennys, että mistä se johtuu? Mistä tilanteesta on kyse? Siitä, kun Toropainen juoksi kunnaria. Lyönti on sulla aika ajaa pitää tarkistumassa, että se on varmasti laite, kun kuljetetaan. Asia sen. Oliko muita kysymyksiä? Ellei, lehtitelaisuus on päättynyt, koululla on hyvää kotimatkaa.